Uhkaava järkyttävä päihde. Joka on vanha päihde, jota on yritetty Suomesta hävittää jo aikaa. Joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini. Vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä enää laivoiltakin nyt saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu. Katsokaa. Tämä ystävä, nämä aromat saa. Lakupiippu. Lakupiippu. Lakupiippu.